Tiedättekö mitä eroa näillä kahdella jäätelöpurkilla on? No, ensinnäkin se, että tässä on vain 240 kaloria, tässä on 1200 kaloria. Tässä on myös 25 grammaa proteiinia. Tässä todennäköisesti ei ihan niin paljon. Joka tapauksessa tänään me tehdään kotitekosta Oreo kinuski jäätelöä, joka on todella terveellinen. Siinä on uskomattoman vähän kaloreita, todella paljon syötävää, saman verran kuin Ben & Jerry's purkillisessa. Ja sen tekemisessä kestää hyvin vähän aikaa, se on todella helppoa ja annos maksaa ehkä euron verran. Tervetuloa mukaan! Siis oikeesti tyypit, musta tuntuu, että mä oon löytänyt elämään jonkun cheat-koodin sen takia, miten naurettavan helppo, nopea, halpa, hyvä tää oikeesti on. Eli ensin otetaan jonkunnäköinen mittakuppi. Mulla on niitä 2 tässä, koska mä aion tehdä 2 annosta, koska tää on niin helvetin hyvää, että mä kiskasin yhdeltä istumalta, niin onkohan iltapäiväkahvillekin. Aloitetaan ottamalla maitoa. Kevyt maito, rasvaton maito, kumpi vaan passaa. Ja sitä laitetaan 400 millilitraa astiaan. Noin. Sitten kun meillä on maidot astiassa, sen jälkeen laitetaan vaniljauutetta. Sitä pitäisi pistää 1 teelusikallisen verran. Noin. Sen jälkeen laitetaan 40 grammaa karppisokeria. Näin ikään. Sen jälkeen proteiinijauhetta. Meille on valikoitunut PTV Labsin kukisen kriimiä. Sitä meillä tulee 1 skuuppi annokseen. Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, Xantaania. Älkää pelästykö nimestä, kyllä tätä löytyy kaupan hyllystä. Sitä on noin karkeasti ehkä joku 1/4 teelusikallinen. Sen jälkeen käyt hakee sun mutsin vaatekaapista sen vibraattorin tai vastaavan täristimen ja pyörittelet soseen tasalaatuiseksi. Näin ikään, ja sen jälkeen kun se on saatu kohtuun tasaiseksi, ei muuta kuin otetaan purkkiin kansi. Mä sitä pikkasen vielä ravistelen, että se varmasti kaikki ne paakut siitä proteiinista saadaan poistumaan. Ja sen jälkeen vaikein osuus, eli heitetään koko paska pakastimeen ainakin 12 tuntia. Ja tässä jäätelön jähmettymistä odotellessa haluaisin muistuttaa teitä, arvoisat katsojat, että tilatkaa kanava, kommentoikaa jotain, tykätkää tästä videosta. Siitä on iso apu mulle ja voidaan jatkossakin tehdä tämmösiä vähäkalorisia herkkuja meidän kaikkien iloksi. No niin, ei mitään, otetaan meidän jätskit ulos. Noin, ne on ollut pakkasessa nyt noin 16 tuntia. 12 tuntia on se minimi, mitä niiden pitäisi siellä olla. Ja se näyttää tältä, eli ei kovin hyvältä. Mutta seuraavaksi me laitetaan ne, kyllä, arvasitte oikein, jäätelökoneeseen. Ja nyt varmasti moni teistä ei mulla ole mitään jäätelökonetta, tää on ihan paska ohi. No, kannattaa hankkia jäätelökone. On elämässä paras ostos todennäköisesti. 6/5. Mutta jos sulla ei ole jäätelökonetta, niin mä uskoisin kyllä, että sä pystyt heittämään tämän koko paskan myös blenderiin ja siitä tulee ihan siedettävää. Mutta joo, meillä on Ninja Creamy jäätelökone ja me käytetään sitä tässä hommassa. Se on tämän näköinen purkki, mihinkä se laitetaan. Kansi kiinni. Ja sen jälkeen se menee näin ikään.
Sitten annetaan sen höristellä meille vähän jäätelöä Light Ice Cream -asetuksella. Ja valmista tuli. Tulkaapas tänne, niin katellaan porukalla. Ai että on hyvän näköistä. Ai että on hyvän näköistä jäätelöä. Kyllä mä lämpimästi suosittelen tuommoisen jäätelökoneen hankkimaan, koska se vaan toimii. Noniin, sen jälkeen otetaan tää meidän purkki. Meidän täytyy tietysti toppingsit laittaa siihen. Ei se toimi niin, että meillä on jäätelöä ilman mitään toppingseja. Tehdään semmonen pien reikä tuohon keskelle. Niin hyvä. Ihan tälleen by the way. Sen jälkeen otetaan lusikka. Otetaan ihan tavallisia oreoita. Ja pistetään niitä tuonne noin. Sanotaan, että semmonen 10 gramman edestä Oreo-rouhetta. Nakutellaan se sinne. Ja sen jälkeen vielä pyöräytetään koko paska uudestaan tuolla jäätelökoneessa. Katsokaa ja ihmetelkää. Aivan täydellinen purkillinen Oreo suklaa proteiinijäätelöä. Siihen voi halutessaan laittaa vielä päälle, niin kuin minä usein laitan, vähäkalorista toffee, kinuski, toppingia. Tulee vielä parempaa. Kiva kun katsoit videon. Nähdään seuraavan ruokavideon parissa. Kiitos. Mä rupeen nyt syömään tätä. Moi!